Joo, se voit vetää. Laske välillä sitä narua siihen jäälle, siitä käsistä. Joo. Ja anna mennä se naru siihen jäälle väliin. Mene lähemmäs sitä avantoa silleen, että... Joo. Onks tää ihan sun eka? Nyt laita narua välillä siihen jäälle, noin just. Sä voit koko ajan antaa mennä sen just noin, että se siima menee siihen jäälle. Onpas se kala pitkällä. Joo. Miten se voi olla niin kaukana? Onpas se kala siellä pohjassa. Miltä muuta tuntuu? Jännittääkö? Ehkä ihan pikkainen. Nyt se tulee. No niin. Mene lähemmäs siihen, vedä vaan. Vedä vaan, vedä! Hyvänen aika. Ei, moikka! Älä mulle älä uittimaan. Miltä tuntuu? Olivia, miltä tuntuu voittaa? Moikka kala. Pidäs tostakin. Ootko saanut ennen noin iso?